3 vuotta sitten tänään mä muutin Suomeen. Tänään mä yritän puhua suomea ilman käsikirjoituksia, koska yleensä kun mä teen blogivideoita, mä luen käsikirjoitus, sitten mun mielestä se kuulostaa paremmalta kuin mun oikein suomen taso. Ja myös mä haluan harjoitella puhua mun normaalielämässä. Sitten tänään mä puhun ilman mitään. Mua vaan jännittää. No, olen Joni. Joni ei ole mun oikein nimi. Mun oikein nimi on Sojan. Ja kaikki kutsuu minua Koreassa Sojani. Sitten Joni on mun lempinimi. Ja olen korealainen. Ja mä asuin Koreassa Soulissa. Joku kysyi multa, mikä on erilaista Suomessa kuin Koreaa. Isoin juttu mulle on, että Suomessa ei ole niin paljon ihmisiä, erityisesti Soulissa. Siellä on tosi paljon ihmisiä. Sitten meillä ei ole mitään personal tilaa, mutta Suomessa personal tila on tosi tärkein juttu. Mä tykkään tästä tosi paljon, koska se on niin rauhallista tässä. Ja nyt olen oppinut suomea 2,5 vuotta. Monet kysyi multa, miten mä oppinut suomea. Mä olin intensiivisessä kurssilla taitotalossa ja maanantaista perjantaihin joka päivä 5 tuntia. Myös joka päivä meillä oli kotitehtävä. Se kotitehtävä kesti mulle aina vähintään 2 tuntia, koska vaikka se on yksi paperi, jos siellä oli jotain sanaa, mä aina googlatin mikä on perusmuoto ja miten se vaihdetaan lausessa. Sitten se aina kesti mulle pitkään aikaan. No, jos sulla on enemmän kysymyksiä tai jos mä puhuin väärin, kerro kommenteissa. Kiitos, nähdään!